Terve. Minä saan aika usein, tai no, en usein, mutta siis silloin tällöin tämmöisiä viestejä, kommentteja, posteja tyyliin, hei, voitko mainita minun sun videolla, voitko tilata minun kanavan, voitko antaa vähän shoutouttia, että saisi lisää tilaajia. Ja no, ne on ihan ok sinänsä, mutta sitten on pahimpia tapauksia tämmöisiä, mitkä lähettää jotain ihan random videoklippejä jo valmiiksi, että hei, voitko laittaa tämän sinun seuraavalle videolle. Ja viimeksi eilen tuli tämmöinen. Ja minä sitten sen eilisen tapauksen kohdalla pikkasen kyllästyin tähän tilanteeseen ja asiaan ja ajattelin, että okei, otetaan kaikki videoklipit, aivan kaikki mitä me ollaan lähetetty ja isketään ne nippuun, niin ehkä nämä tyypit on sitten tyytyväisiä. Joten tässä niitä nyt sitten tulee. Katsokaa mitä kaikkea meillä lähetetään. Tervehdys kaikille sulle siellä, sää siinä, moi. Oi, kuka siinä? Tässä on Sansa. Sansa on tosi kiva ja mukava ja leikkisä. Me tykätään Sansan kanssa leikkiä aina kaikkea yhdessä. Näytetäänkö Sansa vähän nyt leikkejä? Joo. Sansa! Sansa! Kato Sansa! Kato! Sansa! Sansa! Kato Sansa pallo! Jos haluat nähdä lisää Sansaa, niin tuu mun kanavalle, niin nähdään tulevissa videoissa joka puolella ihmisiin. Ja moikka vaan kaikki! Ostin tällaisen temppupallon. Olen nyt harjoitellut tällä jo jonkin aikaa. Ja kohta teen temppupallovideon. Voi olla, että seuraava video on jo temppupallovideo. Siihen asti niin veivatkaa vaikka kaveria turpaa ja lisää kaikkea hullua, hauskaa temppuilua löytyy mun kanavalta. Palataan seuraavalla videolla. Olen miettinyt viime aikoina, että olisi kiva saada omalle kanavalle lisää tilaajia. Tilaajat on siitä kivoja, että ne saattaa katsoa sun videoita ja... Hei! Puhu! Leikkaatko tänne? Katsoa sun videoita ja kommentoidakin niitä. Osa tilaajista saattaa vaikka juoda kahvia. Jos sä haluat tietää lisää kahvista, niin tuu mun kanavalle ja nähdään seuraavassa videossa. Mitä hemmettä? Tää on teetä. Mä tulin tähän vaan esittelemään näitä viiksiäni ja kertomaan, että mä otin näihin vähän raitoja ja värejä tässä. Ja kertomaan kanssa, että mä en kauheasti ole tehnyt tubeen videoita enkä teekään. Mut olisi silti kiva saada tilaajia kuitenkin. Mulla menee kaikki aika nykyään tuossa näpissä, mä en ehdi tehdä tänne tubeen just mitään. Mut voisin sen verran kertoa, että mä syön nykyään kaiken ihan vegaanina, raakana kuorineen. Ihan kaiken. Omenat, banaanit, kävyt, pavut, pähkinät, kaikki kuorineen. Porkkanat, lantut, kuskusit, tofut, kaikki menee kuorineen. Kananmunat, ei helvetti, syönkö mä kananmunia. Soija, ihan kuorineen, raakana, vegana menee kaikki. Hirveä soija tuli just salilta tosta. Jos sä haluat nähdä lisää, mitä kaikkea mä syön ihan vegaaninen, raakana, kuorineen, pistän menemään, laita smoothit, kaikki teen, niin tuu mun kanavalle, nähdään siellä. Moi, jes. Mä syön tässä just kolmatta purkkiin rahkaa, kun tulin tossa just salilta ja lenkiltä. Mulla oli tänään kahvakuulalenkkipäivä. Mä kävin tän mun suosikki kahvakuula Seppo Sinisen kanssa. Tää sointui näihin mun rastoihin niin hyvin, niin kympin lenkin heittämässä tossa. Ja nyt mä haluankin kysyä sulta, mikä sun lempi kahvakuulaväri on, minkälaisella kahvakuulalla sä tykkäät käydä lenkillä. Käy laittaa mun kanavalle kommenttia, niin katsotaan sitten jotain siitä sitten ja silleen moi. Eli tämmöistä settiä. Ja voin ihan tässä nyt sanoa, että ei tarvi jatkossa enää lähettää. Kiitos vaan.